Tervetuloa ehkä hieman Today After-tunnelmaiseen Jippii-kisastudioon, hyvä kotiyleisö. Ja tervetuloa myös toinen vakiojuontajamme, Sakke. Kiitos. Vaikka mieluummin mä olisin kyllä ensimmäinen vakiojuontaja. Tami voisi olla vaikka 14, aurinkokuninkaan mukaan. Aivan. Koitetaan muistaa. Mutta nyt, ennen kuin pureudutaan päivän otteluihin, niin voitaisiin ottaa yhteys Hannoveriin. Matti, oletko siellä? Oikein hyvää keskiviikkoaamua sinne kotisuomeen täältä keväisestä Hannoverista. Sää ulkona on aivan ihanteellinen, lämpöä on noin 20 astetta ja taivas on täysin pilvetön. Sen sijaan itse kisapaikalla vallitsee aivan toisenlaiset olosuhteet. Rata on jäätymisen takia todella liukas. Aamun vapaissa harjoituksissa nähtiin lukuisia pyörähdyksiä. Monet kuljettajat lensivät jopa ratareunuksen yli varikkoalueen puolelle, palaten kuitenkin muutamien minuuttien jälkeen takaisin kilpailuun. Sen verran järjestäjä pitää moittia, että tulospalvelun taso on suorastaan ala-arvoista. Tänne selostamoon ei ole saatu päivän aikana mitään tietoa lämmittelyjen kierrosajoista. Onko Matti kuitenkin niin, että itse olet kuitenkin Helsingin viisikulmassa, etkä kuten väitit Hannoverissa? Kyllä, väite pitää täysin paikkansa. Olen Helsingin viisikulmassa. Niin hieman ajattelinkin. Mutta mennään välillä pienelle katkolle, jonka jälkeen palataan superjännittäviin tunnelmiin tänne Hannoveriin. Kiitos Matti. Niin. Sakke, Suomi kohtaa tänään todella vaarallisen Slovakian joukkueen. Mitä mieltä olet? Tämä on todellinen B-lohkon kärkikamppailu, huippujen yhteenotto. Joo, pitää kyllä paikkansa. Molemmat joukkueet on tehnyt hyvää työtä, mutta kyllä minun mielestä kuitenkin D-ryhmän ottelu Kanada-Venäjä olisi ollut sellainen ottelu, jonka mä olisin halunnut nähdä. Tässä matsissa ei oikein sellaista vääntöä, ei kiinnosta. Mä haluaisin rehellisesti ottaa ja olla nyt Matin kanssa Hannoverissa. Siis, Mutta nyt meillä on aika ottaa esille mikäpä muu kuin päivän kilpailukysymys. Matti, ole hyvä. Tervetuloa takaisin kihelmöillä jännittäviin tunnelmiin tänne Heinz-Harald Frentzenin synnyinkaupunkiin Hannoveriin. Tästä pääsemmekin muutaman sorkan mittaista aasinsiltaa pitkin päivän kilpailukysymykseen. Mikä seuraavista on tunnettu paikka Helsingissä? A. Viisikulma. B. Neljä huonetta ja keittiö. C. Kuutio halkoja.